kaarannut malliksi kaikki liikennemerkit. Siihen kun sä näet sen Volvon ison kyltin, niin käy tuota. Ja sulla toimii valokki siinä vehkeessä. Hei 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 hei. Niistä Volvon kyltistä kun kurvaat sinne pihahan, niin siellä takana on joku rekkahuolto, niin siellä pääsee hyvin, pääsee hyvän lenkiin heittämään. Kuvataan pieni video. Kuvataan tällä kertaa pihalla vähän enemmän. Tai jotain muuta kuin eteenpäin ajoa. Niin tähän vie siihen viime videohon, niin tässä sen näkee, että se on niinku, se on tuon verran sitä peränylitystä. Ja tosiaan yleensä tuo akseli on niinku tällä kohtaa. Niin se, sen verran se muuttuu. Sitten tässä nyt vähän näkee tuota pyörien koko erua. 295-60, 22,5. Ja tuossa on sitten 295-80. Niin siinä on äkkiä vain aika paljon tuossa eru korkeudessa. Ja niin kuin mä sanoin, että meillä on hyvin tuolla kohtaa on vetopöytä. Niin se oli siinä kuvissa, oli silloin se vetopöytä oli niin kuin tuossa. Joo. Aika lujaa suolankura lentää ja mä oon tässä Sarlotsbergissä. Mä oon nyt tää niin motis, näitten puuautojen motis. Hieno nosturi. Niin tässä on kumminkin kauppakeskus. Norski käytää säästämässä, tää on Norskien säästöpaikka. Rajalle joku pari kilsaa tuonne päin. Ja tuosta joku äijä ottaa aurinkoa. Ja kovia keli on, kun tää on lunta tullut tosi rekkoja parkissa, kun kävin tankkaamassa, niin siinä oli rekkoja parkissa. Siellä oli tuota kyljetaava lumes ja luminokkuu. Siinä on jonkin lumimyrsky ollut täällä. Mä käyn vähän tuolla kaupassa ja katson, onko siellä kaupassa mitään kuvalta. En mä oikein tarvitse mitään muuta kuin juotavaa. Tän pieniä mehuja tai niinku vesipulloja. Ripataan sieltä pari pätkää teille. Sitten mennään rajalle. Rajat on rakkautta. Siellä on karkkeja ja tupakkaa monessa kerroksessa. Mutta ei mennä sinne, ei meillä ole sinne mitään asiaa. Siinä olisi Lada Carlsbergia. Lada Carlsbergia, niin 200 maksaa tuo laatikko. 20 kaljaluota, mutta tää on vain tuota 3,5. Niin se on vain 3,5%. En mä nyt kaljaa halua, mutta... Täällä on tätä massa-alueella on tätä... Joku korona, ei kun Carlsberg maksaa 100 seija. Exotic Lask. Huonosti on vettä tarjolla. Ei ole niinku tavallista hiilihappovettä, ei meinaa oikein olla. Mä otin tuolta vaan jotakin vitamiinivelliä ja vähän urheilujuomaa, kun ei ole noita pikkupulloja. Tuokin jotakin mangon makuusta. Sitten on vain isoja. Sitten on tölkkiä, mutta tölkki on autossa hankala, kun se lemmehtyy, kun ei sitä saa kiinni. Siinä ollaan massa-alueella. Mennään jos katsomaan jotakin kinkkua meille. Pienet pätkät saa ne kaupassa kuvattua, mutta puhelin se taas häiritti. Joo, mä tässä on tätä reittiä katsoin jo ennemmin. Mennään tuolta. Niin mennähän tuon 21 kautta. Siinä se on 15 kilometriä lyhempi. Mennään kuin tuolta isua tietä, mutta siellä on se hyvä parkkipaikka, niin mennään sinne hyvälle parkkipaikalle. Se on vähän polttanut taloudellisesti raskaampi, mutta tässä kello on. Kello on 3 paikallista aikaa ja huomenna 10:30 on purku. Niin tässä on melkein vielä vuorokausi ja tässä on tunti 45 minuuttia sinne. Niin mennään sinne mettäparkkiin nukkuun. Tuosta meni suomalaisia äsken pitkä liuta ohitti. Mennään katsomaan niitä tullihia. Mennään sitten kävelemään vähän sinne. Siellä on sellainen pieni ulkoilualue. Toki siellä on hiihtoladut, mutta... Täällä on taas joku polski touhaa nyt jotakin. Se on nyt poikittaansa tuolla. Ei päästä edes tuohon tullikentälle, kun se tuota... Se on poikittaansa tuolla. En tiedä mihinkä se meinaa niinku peruuttaa. Se on nyt tuolla tielläkin jo ja... Täältä tuo auto ja täältä näin, niin ne autot ei pääse, kun se tuota... Voi kun nuo henkilöautot kai niinku ei ymmärrä antaa tilaa sille. Mihinkähän sen menee?
Tuleekohan se tänne sillä on? Ei juman kautta. En tiedä. On nää kuule... Mä taidan jäädä nyt tähän näin ja käydä tosta tullisti. Taas väläkyttää punaista. Portti on kiinni ja tuonne mennään ja kaikki rekat sivuhun. Se on aina kun aurinko paistaa, niin ne tuota... Ne täällä ratsaa. Katsotaan, onko tää niinku iso ratsia vai pikku ratsia, mutta... Kyllä siellä seisoskella. Ei tää, mutta on tällainen kevyt ratsia. Tää on hyvin kevyt ratsia vaan. Mutta ei niitä viitti kuvata. Ei ne tullut jutulle edes tällä kertaa, ne oli kiinnostunut vain henkilöautoista onneksi. Ei sieltä tullut edes kukaan. En nostanut kättä eikä ne nostanut kättä, mutta kun ei kerran kukaan tullut jutulle, niin en mä rupia sinne pysähtyylemään. Se oli niinku tuossa oli se valvontapiste ja se kuljetusliike on tuossa vasemmalla, mihin mä myös puhuu siitä. Niin on näkyy nuo hallit tuolla. Niin... Tai mä tiedän, onko kyllä se kuljetusliike, kyllä niillä omia autojakin on. Ja... Tuossa on tuollaisia jotakin retkeilyvaunuja niin kuin myynnissä. Tai mä en tiedä, kun ne vuokrattavista on tuollaisia verkkoairaan sisällä tuollaisia vaunuja. Niitä varmaan saisi vuokrata. Mutta siinä on, jos tuota, joku joskus haluaa muljeta kuormaa tai nukkua, niin tuohon pääsee nukkua. Siinä on joku tankkauspaikka. Joo, se oli tuo Jan Olof Olsen oli se. Eikö se ole tuota se Nightwishin laulaja? Eikö se ole samaa sukua Olseni joku ollut? No niin, tunti 15, 80 kilsaa sinne meidän metsäparkkiin ja tuota oli niin puolalaiset tukkinut sen, että tuota ne jää nukkuhun siihen, vaikka siinä on nukkumakielto tuossa tullikentällä, niin ne jää nukkuhun siihen ja siinä joku peruuteltiin jotenkin suomalaistakin siitä. Mä näytin vähän merkkiä ja kattoon, kun piti väärälle puolelle vähän niin kuin pimiään peruuttaa ja siinä oli niin paljon henkilöautoja liikkuu, että niin sieltä jyräytettiin yksi suomalainen Vex. Täällä on pyryttänyt lunta ihan kunnolla ja tuota en olisi niinku tänne tullut, jos mä olisin nyt taas tän tiennyt. Tai olisin mä nyt tullut, mutta siis tosi hiljaa nyt. Tää paikkapaikoon voi mennä 60, mutta tuota liukasta on. On niin Jeesuksen liukasta. Se, mä tiedän, oliko sitä jo puhettu, siellä yksi henkilöauto meni tuonne. Lipsahti kallion seinämähän ja siinä isommalla tiellä jo. Ja nämä varjopaikat on ihan peiliä. Se tää on tosiaan lunta ihan niinku. Tää on jonkinmoinen pieni pyry oikein ollut. Henkilöautot ajaa 6 miljoonaa. Ja... Olis vielä 39 kilometriä sinne taukopaikaan. Sitten vähän pari kilsan päästä käänny tähän pois tältä tieltä, niin nämä kovimmat mutkat niin periaatteessa loppuu. Että... Mutta ärsyttävä keli. Ja henkilöauto, joku Mersu ajoo vierellä valehtelematta kilometriin tässä kapialla tiellä. Sellainen S-Mersu iso ja tuota niin... Olis varmaan mitä nyt painaa jarrua, mutta se, että jos et sä päästä sellaisella S-Mersulla ohitte, että sä uskallat olla tuossa kärryn vierellä, niin oo siinä. On vaikka jouluhun asti siinä, mutta niin... Aika ärsyttävää, kun sitten pitää ajaa kieli keskellä suuta ja seurata peiliin, että tuleeko se sillä romulla vai eikö se tunnu. Niin siinä mulla oli ihan sinne kaupalle asti niin kuin hyvä fiilis, koska en mä tiedä, rupes kiristähän niin lujaa. Ja puhelin on soinut suuntaan ja toiseen. Ja... Alkoi ottaahan niin lujaa. Hermokeskuksehen ottaa kipiä. Ei tullut mansikoi. Mä oon tässä Tanskassa taas. Se vähän tuota... Reissu on vähän muuttunut. Ja nyt täältä pitää pian päästä pois. Käynyt vähän Norjassa ja tosiaan nyt on perjantai, ollaan Tanskassa. Perjantai on hyvä päivä olla Tanskassa. Meillä olisi 2,5 tuntia satamaan tuonne. Me ollaan täällä tuota, jossain. Täällä me ollaan Keski-Tanskassa. Mennään tuonne Pohjois-Tanskaan ja siitä sitten Ruotsiin. Mutta tuota, mä oon tässä jossain pikkuterminaalilla ja täällä on todella aharasta. Siinä on muutama auto lastaa vielä ennen mua ja 19.45 lähtee se lautta. Siisti daffi, nää on siistiä daffi ja siisti kaaniakin tuossa, mutta niin. Tuo vielä ottaa, mikä tuo harmaa kaani on tuohon, niin se lastaa vielä ennen mua. Mä en tiedä, miksi ei täällä tapahdu oikein mitään. Nyt alkaa
ohuesti kiintiö tänne. Tästä menis vielä pari päivää, että ollaan kotosalla. Katsotaan, jos olisi matkalla irti vähän vielä enemmän. En tiedä. Ei ole enää kiinnostanut kuvailla yhtään mitään. Aika siisti daffi. Ne kuule pyörittää, ne on kääntyvät akselit. Toki on vain kaksi akselaa, niin tuo perävaunu. Ne on kääntyvät akselat. Niillä on perjantai-pesu. Täällä Tanskan lautan autokannalla, 10 minsaa, niin ollaan perillä. Aika vähän autoja, kun täällä on tuota näin kaistat rennosti lastattu. Auto on niin likaan, että tarvitsisi pesua vielä. Mapsi ei nyt toimi, mutta meillä olisi sellainen 500 kilsaa tuosta Göteborgista pöpötellä, mutta kun mä oon silloin aamulla kuuremmaa herännyt ja kello rupeaa lähennyt 11. Ja meillä on niin kuin se 15 tunnin päivän mitta täynnä, mutta kun laivan jälkeen nyt tässä jonkin siirtyä tuohon Göteborgiin ei voi jäädä. Että mutta kun tältä pitäisi päästä pois pian tältä kopista. Keskivaikea jumi täällä ohjaamossa. Keskivaikea jumi on ollut tämän videonkin tekemisessä, mutta mä pääsen kotiin, niin mä äiteen muodilta kysyn, että kuinka korkealta se tipautti mut silloin pienenä. Tullut tällainenkin kehitysvamma, että istuu täällä kopissa vapaa. Tähän perustuu vapaaehtoisuuteen täällä oleminen. Mutta nyt täältä pian päästään pois. Oli kuule viittä vaille, tai varttia vaille. Varttia vaillettiin tai reissu vedun 5 päivää vielä. Meni yhdeltä nuo firmat tuossa Tanskassa kiinni päivällä. Ja mä olin varttia vaille yksi siellä. Ja siinä jo soiteltiin joka paikkaan, että tulossa ollaan, että ollaan käynyt pankomökkiä kiinni. Paperit lenteli siellä ja oltiin vähän vihaisia, mutta sain kuorman päälle. Mä olis muuten joutunut odottaa niin kuin siellä Tanskassa maanantaihin ja sitten siitä maanantai-lastaus, tiistai-iltalaiva tai tiistai-aamulaiva ja sitten keskiviikkopurku, niin se olisi niin kuin mennyt perjantailta keskiviikolle tuo kotiinpääsy, niin ei ole oikein huvittanut kuvailla. Mä siitä sitten mun piti joku nyssäkkä mennä vielä hakemaan sieltä paikalta, jos se näkyy tässä videolla. Meillä on niitä punaisia autoja. Ja no olin mennyt tuntia ennen, mitä Tanskan ruottilautalla sitten, mutta tein puhdistautumisriitin tuolla laivassa. Kävin suihkussa ja en tiedä mitä moottoriöljyä sieltä tuli, kun hiukset on niin likaiset vieläkin, aivan niin kuin rasvaaset, vaikka mä kyllä ihan ne pesin, mutta ja tota niin se saa aina sen, ei sanota. Mutta mennään nyt, meidän pitäisi tuosta Göteborgista, lähdetään tuonne Jönkkää kohti. Ja niin, meidän pitäisi siitä joku taukopaikka löytää, joku puskaparkki, mutta kun tää on täynnä näitä itämaan kieliä puhujia, itäblokkalaasia, niin mä en oikein tiedä sitten, että tuota, mistä sieltä löytyy joku P-paikka. Ja sitten vai huomenna ajetaan jonnekin puolen yön, mä olisi pitäisi päästä niinku nukulle. No varmaan menee vähän yli puolen yön ja siitä nukutaan ysihin aamulla ja sitten iltaviikkarihin meillä on jo paikka. Niin ollaan sunnuntai-aamuna Suomessa ja tiedä vaikka nähtäis tuo meidän pitkän puolikkahan kuskikin. Meillä on sellainen pieni uumo siinä, että jos otaisi tähän videolle vielä. 8 minuuttia rantahan mukamas. Unohtuu sanoa, että mä tuota kuuntelin tänään Mattias kuin rekkamiestä. Tuu nyt sieltä silleen, että sä pääset siihen väliin, mä oon ystävällinen sua kohta. Olipa osuva se Mattias kuin rekkamies. Täytyy sanoa, että ei sovi epileptikoille. Tämä tiemalli ei sovi epileptikoille, mutta tota, ihan tällainen kaunis. Jos tulisi lunta oikein taivahan täydeltä, niin voisi olla aika jämerä katu päästä. Siinä tuli joku virhearvio. Siinä oli vähän kaistamerkinnät päin peppua. Ja niin, missasin kyllä sen mun rampin, että mennään nyt. Tää on 15 kilsaa pitempi, mutta mennään nyt näköjään. Tänään mennään tämän kautta. Siihen loppuu valotie. Kuusilla mollottaa ja siellä on vessat ja siinä on palkkia. Ollaan täällä tuota, se meni puoli, kello on puoli kolme, puoli kaksi. Niin se meni vähän tuota mättääseen tämä homma. 21 tuntia päivän mitta.
puolitoista tuntia mä ajoin sen lautan jälkeen. Ja se ei ole lainmukaista, mutta ei ollut oikein paikkaa ennemmin. Motari on tuossa ihan vieressä. Ei nyt erotu teille, mutta motari on siinä. Että saattaa olla melkoinen metakka siellä. On huono nukkua ja auto kallistaa, mutta mä mennyt maate ja sitten tuota aamulla jatketaan. Paskaparkki, paskat tiet ja paskat säännöt. Eiken tähän voi muuta sanoa, mutta sieltä joku taas jyrää. Siellä on jotakin ihme koijariakin tuolla perällä. Siinä kun henkilöauto käy siellä ja siellä tuli kun rekka sinne ja ne koijaa siellä jotakin. Tervetuloa vessaesittely. Ollaan tässä puskaparkin. Näitä täällä on, näitä tällaisia vessoja. Niin. Vesiautomaatti ja sitten tuosta saa vähän kuivauspuhallusta ja roskis on siinä. Ja vähän siivotaan säännöllisesti. Ei tää nyt mitään luksusvessa on, mutta tuota, on tää parempi kuin monessa muussa maassa, monissa muissa paikoissa. Melko mukava nukkua tässä lentokentällä. Mä heräsin jo ennen 8, kun tuota autot viuhuu ja jonkun verran suhahtaa, kun ne tuosta menee ohi. Joo, se ajopari on tuossa parinkymmenestä, tai toinen auto on tuossa muutaman kymmenen kilometrin päässä, niin sinne mennään, kun tästä lentokentältä päästä. On tässä joku käynyt kusella mun auton vieressä. Eikö se vissiin kaappia pitkin valuttanut, jos kaapin nurkkaa pitkin valutellut. Kaarannut malliksi kaikki liikennemerkit. Siellä kun sä näet sen Volvon ison kyltin, niin käy tuota. Ja sulla toimii valokki siinä vehkeessä. Hei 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 hei. Niistä Volvon kyltistä kun kurvaat sinne pihahan, niin siellä takana on joku rekkahuolto, niin siellä pääsee hyvin, pääsee hyvän lenkiin heittää. Metri kaksi eteenpäin, niin mä pääsen. Käytin liikelounaalla Mäkkärissä ja tuota, lähdetään nyt esittämään Rantojen miestä 3,5 tuntia. Pääseekö se nyt sillä reuhalla tulemahan sieltä? Maailman pieni jakeluajoneuvo. Saadaan katsoa sen tota... Saadaan katsoa sen käyttäytymistä tuossa liikenneympyrässä. Joo. Ei turha selitellä. Teki mieli vai roskaruokaa. Sama oli tällä kaverilla. Tarvittiin. Meillä oli tarve. Syvimmät tarpeet tuota roskaruokia. Meen nyt sillä Opelilla siitä, että päästään näkemään tätä pitkään puolikkaan liikennekäyttäytymistä. Mutta tuli justihin peilin takana, että ei näe mitään. Stockholm, Helsinki. Poliisi piti ratsiaa tässä rampissa, kun tuota tultiin, tai ei mitään, mutta pidätöksi ne oli venäjä tuolta, kun mä odotin tätä toista kaveria, niin näin kun ne oli tuota kytiksellä tuota, täältä niin kuin mäestä tulevia, että piti tutkasko ne sitten, että kuinka lujaa tuolta mäestä lasketetaan tuohon ympyrähän, mutta luulisin, että ne joutuu siihen ympyrähän kumminkin jarruttahan. Aika tiukka tuo rampi tuonne, niin katsotaan kuinka se uiskentelee sinne. Ai, meneekö kiville? Ei mennyt kiville, kun oli ammattikuljettaja. Mutta tota... Se ei kouki niin kuin minä koukin, se tuntee verkkiä. Ei, kiuno oli kivin paikkana. No kyllä se huomautti. Joo, mutta ethän sä edes koukannutkaan, että aika hyvin se ui sinne. Joo, siinä on ollut vielä tilaa vähän oikealle mennen. En tiedä, mitä ne tekee niistä noin pieni.
Nyt katsotaan kuinka pestähän 540 7.5. Pitääkö ajaa ohitte? Pitääkö huutaa sinne? Paina vain kaasua, ettei tarvi ajaa ohitte. Ei sen 150 sekään. Sä oot oikein pahan ilman lintu. Siinä olisi rasta. Tää on niinku Arbogan aluetta ja mennään tonne rastalle ja poltaan niinku 4 mais 100 passi, jos tuota mennään suoraan ja se lossi lähtee 8:00. Pitää sen tietysti olla ennemmin, mutta käydään tuossa vähän ihmettelemässä miltä tota kaffilla ja vessassa ja muuta ja sitten jatketaan matkaa. Katsotaan saako se kato. Näin se ottaa 2 kaistaa. Tässä sen oikein näkee, kun otetaan 2 kaistaa. Mun ei tarvitse ajaa tuolla vaan. Mees nyt sinne posliinikauppahan sillä keksinnällä. Tuohon on tuolla betonirenkaat, että niin tota tietää kerrasta sitten. Mikähän se on matkalla? Takarivi. Niin tuossa on putiikki ja reseptioni ja niin siinä on hotelli ja se rasta on tuossa. Kyllä mä tuossa tankkaamassa oon käynyt, mutta tuota en oo ikäänä käynyt sisällä. Oi. Mennään bussiparkkiin näköjään. Täällä on tuota luvan kanssa. Mikä nyt meni? Pannaan nyt aukeaa, mun tori kyllä aloittaa maankin, niin tota pannaan nyt tuo maa alkaa tuosta, kun se unohtuu aamulla pistää. Ajaako se päälle? Mikä sä meet sillä? Siellä joku nukkuukin näkyy tuossa vieressä. Moro! Sitten lähdetään työmyyräilemään. Otettiin pakolliset somekuvat siinä ja tuota se kun äijä tekee huoltoa justi. Moro. Bling bling. Mä olisin miljonääri, jos sais pennin siitä joka kerrasta, kun se pimputtaa, niin mä olisin miljonääri. Siinä on joku tuossa eräästä sattuneesta syystä, kun tuo ikkuna vaihdettiin, niin se on vissiin mennyt tuon kaistavaharin kalibrointi, mä kävin sillä roikan päässä, niin se kalibrointi on mennyt pieleen ja se vaatii aikaa se kalibrointi, se ei ollut niin yksinkertainen asia, niin se on aina tuo liikkeelle lähtö, niin se niinku huomauttaa siitä, että tota kuljettajan tukijärjestelmät on, tekis mieli sanoa, että päivi. Niin tuota ne tarvitsis ottaa asiaksi, mutta joskus nuo kun väsyttää ja kun päivän kuuntelet tuota ding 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 ding, niin se ärsyttää, kun mä sanon niille siellä Volvollakin, että eikö sitä voisi vaikka ohjelmoida pois, että VEX, koska tuo hätätörmäysavustin ja kuolleen kulman vahti kyllä niin kuin toimii, että se on vain niin kuin kaistavahti ja sitten kuljettajan vireystilan seuranta, se seuraa varmaan tuolla kameralla, että niin kuin pysyykö kuinka hyvin kaistalla. Se varmaan sillä niin kuin laskee sitä, että onko kaveri hereillä. Se on tunti 4-5 rantahan. Onkohan vitsi vaihtanut lompakkoon? Kyllä lompakko on tuossa kortit. Kävi sellainen vipa tuolla, kun mä olin siinä Tanskan lossilla. Ja siellä sellainen seinässä vaan sellainen lukittu polykarbonaatista, niin kuin pleksistä läpinäkyvä rasia, mihin oli reikä. Ja meinasin tipauttaa mun pankkikortin. Se oli jo siellä kotelossa menossa sinne, mutta en päästänyt irti. Siellä olisi ollut mun pankkikortti ollut siellä kotelossa. Olisi se nyt varmaan joku siis työntekijä saanut auki, mutta siinä kauhealla hässäkällä katsella jotakin ja yhden miehen pankkikortti on siellä palautuslaatikossa. No niin, syöttö jatkuu. Ooo, kun on ruuhkaa. Munkin pitäis päästä sinne. Ei, nämä ei kyllä pojat anna tilaa.
Koittakaa nyt valutella sinne. Nähdään kuinka tuo isä Ilmarinen, Seppä Ilmarinen tuossa. Katsotaan kun se ottaa kahta kaistaa tuo liikenneympyrää. Se on ainakin mulle luvannut, että se ajaa siinä kahta kaistaa. Mutta ihan hyvä sää. Ihan kiva sää kyllä tuota. Vähän tuota vettä vain tuli sen verran, että niin. Kyllä se ottaa rehellisesti kahta kaistaa. Mä en viitti matkia sitä, mutta tuota. Takana tuo auto ja toisia autoja tuo tuohon viereiselle kaistalle, mutta kyllä meidän isä ottaa kahta kaistaa. Se kato, kärry tuo tää puoliskaistas kumminkin ja sillä oli vetoauto tuo kokonaan sen väärällä kaistalla, että se tuota tekee tuollaisen ikävän ilmiön. Ja kyllä sinne huoltsikallekin kun mentiin, niin siinä sen näki, että kun se piti ottaa kahta kaistaa ja tuota, mä sain kääntyä omalta kaistalta ihan niin kuin henkilöautolla. Että ihmettelen kovasti, että niin kuin, en ole fysiikan nobelisti, mutta joku tuossa geometriassa tuota muuttuu, mutta silti se on hyväksytty. Se kääntökö, että kaikki on niin kuin, sehän on hyväksytty tieliikenteeseen, mutta kaikki ne, jotka on varmaan laskenut sitä, että kyllä sillä voi mennä ja kyllä sillä pääsee, niin ne ei välttämättä, kaikki jotka on laskenut sen asian, niin ne ei ole varmaan itse ajanut sillä mihinkään. Ja sitten tänne johonkin Tukholmaan, tuossa on joku se energiavirasto tai joku täällä Tukholmassa, niin ja niitä on muutamia semmoisia paikkoja, että se ei ole kiva vain mennä sinne, vaikka painelisi mitä nappia, niin sillä ei, jaha, siellä pilli huutaa. Tiedätkö sä, että sä tukit koko tien sillä sun keksinnöllä? Tämä on aivan mukava aiheuttaa pientä paheksuntaa tuossa ympyrössä, kun mä menen aina keskeltä. Silloin saa tilaa kaista parhaiten. No kato, niin on. Mä ajattelin, että tänään on hiljainen päivä, mutta ei ollut. Kaistautu bussi antaa tilaa ja oi vitsi kun on kävelee tuossa. Sunnuntai aamupäivä ja tuota käytiin tuossa Auran sellillä ja tupladokki juustopekonimakkaralla sinimajoneesit sinne ja tuota sinappiketsuppi. Pitkä Coca-Cola. Lenti tuo laturiremmi huttuu koko vehkeestä. Meillä ei ohjaustehostinta, tai se on apulaitehihna, niin meillä ei ole nyt laturia eikä ohjaustehostinta eikä ilmastoinnin kompressoria käytettävissä. Että mutta tuo menee tältä korkeapaikan leiriltä tuo Jimiran siitti on tuossa niinku huoltoautona ja meillä on siellä apuvirtakaapelit ja mulla on kyllä tuttuu tyyli, mulla on kokemusta näistä laturihommista, niin mulla on se boosterikin, oma boosteri, mä pidän sitä aina mukana tuolla, vaikka kyllä meillä nyt on boosteri siellä rekassakin, mutta se on mulla ollut näin talvissa aikana mukana, että jos tulee joku hässäkkä, niin saapahan annettua virtaa sitten. Ei nyt tuota jaksettu, me ei jaksanut haastatella yhtään tuota ajoparia, mutta näin näkyy edes vilaukselta videolla, niin joskus vielä pidetään noitten jotakin liveä tuon ajoparin kanssa, mutta aina ollaan tuota jossain. Joku on aina töissä ja joku on yksin kotona, niin se on vähän vaikeaa tavata. Joo. Ei siinä pitkät viikot oli, että nyt ei tuu sitten rahtivideota, kun ei ainakaan kuukauteen, ei puhuta rekasta mitään. Tulee ihan muun muista juttu. Huomasitte, kun puhutin, että mulla oli turvavyö. Päästiin tähän kakaapäähän asti, niin piti loppuun kaikki virrat, se tota, syttyy kaikki valot. Ja vaikka painoo kaasun pohjaan, niin ei mennyt enää mihinkään, pysyy käynnissä kyllä, mutta ei tullut pumpusta tavaraa, niin ladattiin vähän tuossa Tokmannin pihassa ja laitoin taas lataus
lataushybridin niinku valmiuteen. Vedettiin tuolta peräluukusta akkukaapelit tuohon, niin mulla on hätävarannossa boosteri päälle ja siitä eteen.